Ja seuraava sankarikin on jo valmiina. Tää on niinku tämmönen, miten mä pörrötän mun tukan yleensä, kun mä oon 1000 kännissä. Ja sit mä kävelen tuolla kadulla näin. Ja sit mulla on silmät niinku ristissä. Ja sit mä makoilen jossain. Follow the sun, follow the sun, follow the sun up high. Together we'll be. Mä oon hirveän kiinnostunut vaatteista ja sit muutenkin niinku muodista. Haluaisin ehkä tehdä sen parissa jotain. Pienempänä mä oon ommellut joskus jotain omia vaatteita. Mummon kanssa mä aina kudoin noita pipoja. Ja no mun isä on sen takia mun esikuva, koska se on tosi huonoista hommista, niinku töistä, niin päässyt nyt semmoseen niinku hyvään uraan. Ja että jossain vaiheessa sitten niin haluais kyllä ehkä samanlaiset pätäkät tilillä. Mä oon asunut kimppakämpässä ja sit mun sisko ei oo todellakaan siisti, eikä oo se, niinku se mun edellinen kämppiskä. Siellä mä sain niinku hulluja semmosia niinku perkele, että nyt on voipurkit taas pöydällä. Ja itse asiassa mä sain tähän niinku haettua silleen, että mulla on niinku tuo asiakas sun töissä, semmonen vakituinen asiakas, semmonen ihana 40 nainen. Ja sit se tuli koko ajan hehkuttaa mulle, että sun on haettava sinne ja sun on haettava. Ja mä ajattelin, että mä hain. Minkälaisen roolin se tulisi tuolla PP-talossa? No semmoisen viihdyttävä. Varmaan vähän sellaisen kaikkien vähän maskotin tai semmoisen. Että tuo kaikkien kanssa toimeen. Ja tuo on semmoista niinku hyvää henkeä sinne. Hyvinkääläis-helsinkiläinen Sauli työskentelee myyjänä vaateliikkeessä ja haaveissa siintää muotiala. Tästä heitä kertoo se, että mies omistaa 40 paria parkkuja. Siellä Sauli vielä hyväistelee viimeiset lähimmäiset. Ja omasta mielestään Sauli on iloinen, hauska nuori mies, joka pitää itseään vauhdikkaana, hulluna ja upeana. Saulilla on kaksoissisko, jota Sauli pitää elämänsä tärkeimpänä henkilönä ja parhaana ystävänään. Sauli luettelee hyviksi puolikseen kyvyn tulla toimeen erilaisten persoonien kanssa, nätin hymyn ja pisamat. Ihmiset, jotka eivät myönnä omia virheitään, saavat Saulin veren kiahtamaan. Hyvää matkaa, Sauli! Sieltä kuuluu, että täällä on Big Brother. Niin, sitten rupee niitä. Mari. Täällä on Big Brother. Hei, ihanaa! Moikka! Aki, morjes. Sauli, terve. Morjes. Morjes, Timo. Sauli, terve. Vitsi mikä arvasin, jännitys. Mä oon niin sokissa oikeesti. Mä arvasin, että jos joku pääsee, niin sinä oikeesti näistä Sauli, meistä. Maria, Timo. Joo. Timo, Aki. Maria. Sut mä muistan. Mä muistan.